Tervetuloa konttivuokrauksen esittelyvideoiden pariin. Mun nimi on Juha Halmesmäki ja tässä sarjassa me käydään kaikki konttimallit läpi. Aloitetaan yleisimmin käytetystä konttimallista eli 20-jalkaista DC-merikontista, joka on 2,6 metriä korkea. Tätä konttimallia on saatavilla myös 2,9 metriä korkeana eli niin sanottuna High Cube-mallina. Sen tunnistaa yläreunassa olevista keltamustista teippauksista sekä useasti alareunasta löytyvällä varoitustarrasta. Käydään kuitenkin kontin rakenne läpi tästä normaalikorkuisesta, koska niillä ei ole muuta eroa kuin korkeus. Merikontti on valmistettu kortteen teräksestä, joka kestää vuosikymmenien useat lastaukset sekä meriliikenteen. Kontin etupää, jota useaksi myös takapääksi luullaan, on aina umpinainen perusmallissa. 20 kontista löytyy myös lastausta, purkamista ja kontin siirtelyä helpottamaan trukkitaskut sekä ylä- ja alareunissa olevat kulmapalat, joista konttia voidaan myös liikutella ja lukita kuljetuksen ajaksi. Kontin ovet. Kontin ovista löytyy kontin tunniste, paino sekä muut tiedot, joita käydään sitten läpi myöhemmissä jaksoissa. Pariovissa on lukkotangot, joista kontin voi lukita riippulukoilla kiinni. Sekä uusissa malleissa on aina valmiina lukon suojakotelo, josta saa myös ovet lukittua toisiinsa riippulukolla. Kontin ovi avataan kääntämällä helat ylös, avaamalla salvat ja vetämällä kontin ovet auki. Kontin ovien kahvat ovat joko ylempänä tai alempana riippuen kontin valmistajasta. Kontin lattiamateriaalina käytetään bambu, vaneri, teräs tai puulattia. Tässä kontissa on käytetty lattiamateriaalina bambulattiaa, joka on ekologisempi ja kevyempi kuin muut vaihtoehdot. 20 kontista löytyy myös 2-6 kappaletta ilmastointiaukkoja molemmin puolin, riippuen kontin valmistajasta. Samoin myös sidontalenkit löytyvät ylä- ja alareunasta vaihtelevin määrin, riippuen kontin valmistajasta. Tässä oli kaikki tältä kertaa. Pysykää kanavalla. Ensi kerralla lisää uusia konttimalleja. Kiitos! Hej då!